Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan kaikkea, mitä Halloween-aiheisiin peleihin me sit ikin löydetäänkään netistä. Eli tää on taas Halloween-sarjan yksi osa. Ja muista tykätä videosta, jos tykkäät. Ja mennään katsomaan, millaisia pelejä mä oikein löydän. Mä ajattelin, että aloitetaan tämmöisellä tosi peruspaikalla, millä mä ainakin vietin paljon aikaa nuorena. Laku näköjään lähti. Katsotaan täältä heti ekana. Halloween. Mitä kaikkea täältä löytyy? Okei. Onpas vähän. 16, okei. Katsotaan mitä tästä tulee. Mua vähän jännittää. Mä toivon, että kuulette nämä äänet. Saadaanko me tätä jotenkin isommaksi? Näin. Mitä mun pitää tehdä tosta? Onhan tää aika Halloween-aiheinen, että Oi, väärä. Okei, ehkä ei tää nyt ollut ihan sitä, mitä mä hain. Play now. Costume selector. Mikä me halutaan olla? Voidaanko me ollaan Baby Yoda. Meidän player tai screen name on Mertsu. Ei haluta tallentaa mitään. Okei. Entäs mulla ei oo noita näppäimiä? Okei, mun pitää vaan painaa F:n tässä samalla. Okei. Onpa outo. Oi, täällä kummittelee. Täytyykö mun varoa häntä? Uskoisin, että joo. Okei. Mitäs me tuolta löydetään? Ei mun pitänyt palata. Tuolla on joku karkki. Pitääköhän meidän ottaa se? Onks tällä joku syvempi tarkoitus? Ehkä. Toi taulu kattoo tai liikkuu meidän mukana. Tai ainakin se silmät liikkuu. Päästäänkö me yläkertaan? Ui. Se haluu hampurilaisen. Okei, meidän pitää varmaan etsiä hänelle hampurilainen. Nyt meidän pitää varmaan varoa kissaa, voisin kuvitella. Miksi tässä on joku tommonen? Excuse me. Nytkö tää meni rikki? Oh no, nytkö tää meni rikki? Hei. Tää meni rikki. Se vaikutti ihan okolta. Baby Hazel Halloween Party. Okei. Katsotaan mitä täältä nyt taas tulee. Ei me mitään ohjeita tarvitse. Anteeksi, mutta miten tää on Halloween-peli? Ehkä ei. Mä en tiedä mitä mun pitäis. Ollaan taas Mertsu. Syntymäpäivä on November 28,2004. Noin kun mun pitää se niinku laittaa. Tuon ilmoitukset. Hurjaa. Okei, se on lukossa. Mennään tonne. Saadaanko me tehtyä täällä mitään? Me saadaan valot. Tuolla on tommonen. Okei. Jäin pois tästä. Tuolta. Joo. Door is locked. Locked. Okei. Sus. Saaks mä tehtyä mitään muuta? En varmaan. Mitäs me mennään ton? Niin, tossa on toi vasara. Voidaanko me... Okei. Dirty old hat. Okei. Mikä tää on?
Weed. Okei. Verta vähän lisää. Okei. Voidaanko me katsoa? Okei. Outoa. Outo. Mikä tää peli on? Saadaanko me tästä jotain? Jees. Siellä on joku. Mitä? Mä en tiedä mitä mun pitää tehdä. Lol. Kitsi oli semmonen paikka, missä mä pelasin. Se oli semmonen paikka, miten mä pelasin, tai missä mä pelasin niinku eniten. Ja varsinkin semmosia, tiedättekö, missä piti olla vähän niinku joku ravintolan päällikkö, niin mä pelasin niistä. Tai niitä pelejä ihan sikana. Okei. Vähän niinku Flappy Bird vai mitä? Mikäköhän tässä on niinku hyvä tulos? Kuinkahan moni on edes pelannut tätä? Ai mä pystyin mennä myös liian ylös. Okei, no interesting. Onko Kids oikeasti vielä olemassa? Miksi mä luulin, että se on lähtenyt jossain kohtaa? Toi oli yksi mun lempipeleistä. Sitten samoin toi Bob the Robber ja Snail Bob oli kans ihan ok, mutta entä jos me tänne laitetaan Halloween. Halloween. 54. Okei, aloitetaan katsomalla. Juu, nähdään pian. Moikka. Tähteen Rovaniemelle huomenna, mutta tässä on meidän Insta Girl. Joten, mitä mun pitää tehdä? Okei, varmaan niinku vaatteet eka. Miksi mä voin joitain ostaa, mutta joitain en? Miksi mä en saa nähdä, miltä näyttää hänen päällään? Otetaan tommonen. Wow! Nyt mulla on rahaa näihin muihin. No on mulla tämmösen. Wow! Tässä on meidän hieno. Mitä hemmettiä mun pitää tehdä? Me kerätään tykkäyksiä. Okei. No mehän ollaan tässä koko loppupäivä, jos me yritetään saada näin paljon näitä tykkäyksiä. Eihän tästä ole yhtään mitään. Okei. Mun mielestä kaikki tämmöset lepakkokoristeet on aina niin söpöjä. Tänne. Mä voin valita monta. Miksi meidän pysyy niinku... Okei, me halutaan ainakin... Mä haluan tonne pois ja tonne. Olisikohan tää hyvä? Wow. Tämä on tosi usva. Täydellistä. Wow! Täällä on niin monta eri... Ei tääkään nyt ihan oo sitä, mitä mä haen. Halloween bingo. Mitä me halutaan? Me halutaan tommoset. Spin. 7 ja meillä on 7. 1. Musta tuntuu, että tää CPU voittaa mut. Okei. Ottamme sillä sit olla. Tää voittaa meidät. Ei oo. Meillä on tuo. Onks tuo nyt 2 vai 1? 11, 19 tai 8. Kiitos, pyytäisin. 19. Wow! Haista! Heti mainos. Okei. Mitä mun pitää tehdä? Apua. Siis tätäkö mun pitää tehdä? Oho.
Halloween Princess Party. Noniin, kuulostaa taas tosi lupaavalta. Varmaan mainoksia taas alkuunsa vai mitä? Tai sit koko peliä ei ole niinku olemaskaan mahdollisesti. Tai sit tuli mainos sitä sivustosekoa. Noniin, mitäs me halutaan hänelle? Oho, en voinutkaan mennä alaspäin. Tykkään tästä tai tästä. Sitten me mennään tällä. Ahaa, meikki. Vitsi, mikä animaatio. Aika hieno. Niin, voisiko tää olla niin merirosvo? Joo. Tuntuu, että noi on aika hyvät. Mitäs me sit halutaan? No, mä en tykkää mistään näistä. Nää on ehkä parhaimmat näistä. Ehkä. Oi, toi olisi ihana. No, laitetaan nyt sitten tuommoinen. Oh no. Näin. Wow! Ai, seuraavat. Ahaa, okei, kiva. Okei, eli mä en varmaan saa niinku... Mitä? Mitä mun pitää tehdä? Mitä ihmet mun täytyy oikeastaan? Ei, siis mitä? Tää on oikeasti aika vaikea. Ei. Tää on niinku oikeasti aika vaikea. Ei, mitä hittoa? Hitto se nousee muuten helposti tolleen. Missä kohtaa? Mun pitää tässä niinku olla tossa about. Vai mitä? Wow, onpas vaikeaa heti kun tajusin tämän. Okei, jo ihan sama. Ärsyttävää. Mitä? Oottakas. Ei, me hylättiin osa. Ei, miksi me hylättiin osa? Ei. Meidän puolet porukasta jäi heti aluksi. Ei, te ette nyt jää. Te tuutte tänne kans. Joo, okei. Interesting. Wow. Sieltä tulee vielä, hei. 2 tuli vielä. 2 tuli vielä. Tulkaa. Ei, sieltä tulee vielä 1. Yes. Joo. Ei! Miksi te pomppasitte noin kauheen korkealle? Joo. Mitä ihmettä? Mitä? Miksi mä en ole koko ajan mennyt niinku täällä katossa? Ai mä voin vielä mennä takaskin. Come on. Ja kukaan ei kertonut mulle tätä. Ei, hei, me menetettiin nyt vaan enemmän. Atte tuli kotiin. Jos se melua, niin syyttäkää sitä, älkää mua. Te tuutte sieltä, saatana. Näin. Me voitettiin! Sitten... Me saatiin 33 kolikkoa. Okei, ja me aloitetaan tää alusta. Ok. Ei! Mitä tapahtui? Tulkaa loputkin. Ei uudestaan sinne. Okei, hyvä. Melkein kaikki tuli. Syökö toi kukko niinku meidät sitten? Ei! Hyvä. Joo, nyt on hyvä taktiikka. Mennään suoraan. Joo. Atte tuli kyseenalaistaa mun viereen. Me pelataan Atte Halloween-aiheisia pelejä. Moi! Meeri pääsi 2. levelille. Moi. Okei, nyt pidetään mielessä. Tää oli oikeesti aika vaikea heti. Okei, nyt pidetään mielessä. Tää oli oikeesti aika vaikea heti. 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 Tää oli oikeasti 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 aika
onpa nää oikeesti vaikeita? Oikeesti aika vaikeita. Mitä ihmettä? Okei. Herra Jumala, tää on oikeesti vaikeet. Mun täytyy niinku oikeesti keskittyä. Miksi musta tuntuu, että vähän helppo nää? Ei, nyt mä en... Mä kusin heti alussa. Onko se toi? On. Jos mä en keskity heti, niin sitten mä en löydä sitä uudestaan. Miksi musta tuntuu aluksi, että tää oli ihan ylitse pääsemätön? Tää puhelin soi ja mä en taaskaan seurannut alusta asti, kun mäkin... Ai se oli siellä! Okei. Okay. Miksi musta tuntuu, että se on kaikkien alla, koska mä saatan koko ajan oikein? Niinkö laku? Okei, ehkä tää nyt sitten riittää. Kiitos tosi paljon, kun sä katsoit tämän videon. Me nähdään seuraavan videon parissa. Muista tykätä, jos tykkäsit. Ja mä en tiedä, missä kohtaa tämä video tulee. Että mä en usko, että tämä on kuitenkaan viimeinen video, mitä tulee. Joten muista, että huomenna tulee vielä Halloween-sarjan osia. En tiedä. Mutta kiitos, kun katsoit videon. Moikka!